This is a Schindler elevator. Hei, katso, tässä on meikään kutkeen kosketusnappi. Tuu tänne. It feels like a touch button. Saatko tulla koskemaan? Yes, it's a touch button. Nice. But 2003. 2003. Se on 10 vuotta sitten. Traction elevator. Is there a touch button here? Yeah. Katso. Etkö sä halua kokeilla sitä painiketta? Hei, sä oot niin ujoa. Tuu vähän kasvamaan. Mitä? Mitä? Mä menen vielä kerran.